Niin. Joo, sitten mä vaan tulin ihmettelemään, että mitä vittu se teille kuuluu, onko mä käynyt parterissa vai en. En jos mä haluan kasvattaa näitä hiuksia, mutta vaikka persessä asti. Tälleen. Kyllä mä käyn tässä tänään sen jätetty tuon ensi kuun 15. päivä tulee pieni palkka. Tässä työkokkelusta ja kursseista. Ja sille sitten käyvä parturissa. Kahvia tässä nautti, niin juuri tulin suihkusta ja tälleen. Mutta palautta pitotte iärppi, moikka!